Viikan kotistudiota taas heppatiralla. Uutta aihetta, uusia juttuja. Tällä kertaa semmoinen juoksutapahtuma, jonka nimi oli Pajulahti Cross Country Festival. Nimensä mukaisesti Pajulahdessa järjestettiin maastojuoksutapahtuma 3 vuonna, 2017, 18 ja 19. Itse osallistuin 17 ja 18. Olisin tässä muistelin, että miten se menikään, niin ajattelin, että teen semmoisen videon, vähän kerron tapahtumasta ja näin poispäin. Pajulahden urheiluopiston nettisivujen mukaan Suomen Urheiluliitto Pajulahti ja Lahden Ahkrat järjesti silloin vuonna 2019 kolmannen kerran peräkkäin juoksuperheen yhteen maastojuoksu viikonloppu lyhenteenä PCC suunnattu kaikille kärkijuoksijoille, juniorijuoksijoille, aikuisjuoksijoille ja monilaisesti eri lajien urheilijoille. Tänä vuonna lauantaina myös kestävyyksen legendoja mukana. Pajulahti Cross Country Festival tarjoaa uudenlaisen yhteisöllisen juoksukokemuksen. Kilpailukeskus on uniikilla tavalla rakennettu Pajulahti-halliin, maastoon ja sen lähiympäristössä. Viikonloppuna on lauantaina junioreiden maastojuoksukisat sekä aikuisten ja kuntosarjan maastojuoksut legendojen kanssa. Täällä on sitten aikataulu 2019 vuodelta. Legendojen juoksu on ollut legendoja paikana Tapio Kantanen, Antti Loikkanen ja Anne-Mari Kiekara. Ja sitten tää oli niin kuin lauantaina ja sunnuntaina sitten nuoret ja sitten miehet nimeltään Elite Race oli sitten tää kovimmille. Täällä sitten lisää lukee, että tosiaan täällä esittelyä Tapio Kantasesta ja sitten tämmöinen ilmoittautuminen ja vähän vanhoja kuvia ja tällaista majoituksia tarjotaan ja sitten juniorikilpailuista. Mutta tosiaan täällä sivun oikeassa laidassa näkyy tuloksia 2017, 18 ja 19 vuodelta tässä niin kuin etusivulla. En enää 2019 ollut, mutta silloin tosiaan näköjään Miika Tenhunen voitti, Jarkko Järvenpää kakkonen, Antti Hämäki kolmas, Arttu Vattulainen neljäs, Rauno Palvi viides, Niklas Wihlman kuudes, Robert Magut seitsemäs, Kalle Linnasaari kahdeksas, Reijo Ronnila yhdeksäs, Peiponen naisissa ja Oona Kekkettunen kakkonen naisissa ja Sara Elise Kuusjoen Humua edustava silloin, nykyään J. Koulainen oli kolmas. Mutta tosiaan tämmöinen oli tapahtuma, tai on tapahtuma näiden nettisivujen mukaan. Ja sinänsä vielä mielenkiintoinen tapahtuma. Täällä on käytetty sosiaalista mediaa, Facebookia aika paljon hyödyksi. Täällä on 2020 kiittäjä kumartaa. PCC jää tältä vuodelta pois syksyn kalenterista. Syksyllä on kalenteroitu hyviä kestävyysjuoksutapahtumia, muun muassa SM-maastot Kurikassa, niin kuin ne olikin, ja SM-maantiet, eli tämä oli koronavuosi 2020, ja syksyllä järjestettiin tosiaan sekä maastot että tämä puolimaraton kisa, mutta tämä on niin kuin viimeisin päivitys Pajulahti Cross Country -festivaaleista. Instagramissakin tapahtuma oli, en tiedä meneekö tämä, menee sivulle, ja tosiaan niin ei ole myöskään päivitetty hetkeen. Täällä ei varmaan omaa kuvaa näy, mutta tosiaan kohta näytän sitten, mitä itsellä on kuvia tapahtumasta ja muun muassa jokunen videon pätkäkin. Sitten tässä sosiaalisessa mediassa oliko vielä muuta tuolla. Täällä on maastojuoksuviesti, reittikartta. Katsotaan vielä se, että miten se reitti kiersi. Eli Pajulahti Hallesta lähtö. Se oli muistaakseni tuolta takasuoralta lähti. Jos näkyy toi nuoli tässä, niin kurvattiin tämän hallin takaa tuonne niin kuin oikealle. Kierrettiin, mentiin seikkailupuiston vasemmalta puolelta. Mentiin tämä nurmikenttä täällä reunoja pitkin. Palattiin seikkailupuistoon.
Sen jälkeen oli oikeastaan aikamoinen mäentöppyrä. Sitten lasku, aika jyrkkä lasku ja mutka, ja sitten takaisin tultiin tuonne Pajulahti-hallin puolelle, ja siellä aina uusi kierros. Ja näköjään 2,5 kilometriä oli yksi kierros. Niin, kun sen noin 10 juoksi, niin sitten neljänä kierroksena tämä reitti. Sitten mennään vuoden 2017 tuloksiin. Se oli Pohjoismaiden vai jopa EM-maastokatsastus. Täällä tuloksessa lukee, että EM-maastokatsastuslehdessä otettu tuo Topi Raitanen voitti 32,48, Eurosaleva jäi 43 sekuntia, Miika Tenhunen kolmas jäi minuutti 8 ja Miika oli neljäs, minuutti 34. Että kolme parasta muistakseni sinne pääsi. Mä olin tosi lähellä silloin päästä ja ehkä oli niin kuin vielä saumaa päästä kerran näihin arvokisoihin. Ilmeisesti tosiaan EM-maastokatsastus oli kyseessä. Sitten täältä yritän löytää vielä sitten vähän myöhemmät tulokset 2018, niin silloin Jarkko Järvenpää voitti, Miika Tenhunen kakkonen, Jarkko veti 30.59, sitten Hannu Granberg kolmas, Ari-Pekka Lassila neljäs, Antti Ihamäki viides ja Miika Takala kuudes. Jarkko veti vähän 31 minuuttia noin suunnilleen, niin minulla oli 33.22, että aika reippaasti jäin noin ajallisesti reilu 2 minuuttia. Siitä on tästä 2018 vuodesta on videota. Laitan sen tähän loppuun muutamia pätkiä. Ja sitten oliko se tuo 2007 vuosi, tosiaan tuloksia näkyy tämmöinen tulospalvelu, niin siitä sitten oli näitä poserauskuvia tuolla palkintopallilla. Siinä Anna-Mari Kiekara jako Endurex Endurance omia urheilujuomia ja sitten pääsin sinne jäkittämään. Tosiaan mulla näkyy Topi Raitanen, erossa oleva Miika Tenhunen Miika ja Sami Maamela. Ja kukas tää yksi oli, oliko tää Sami Turkulainen, joo, sen niminen kaveri. Mutta tosiaan tämmösiä muistoja on juoksusta ja tämmönen ihan mielenkiintoinen lokakuinen maastojuoksutapahtuma, joka tosiaan 3 kertaan jäi ja ilmeisesti sitten toi korona vähän söi sitä, että sitä sitten jatkumoa enää 4. kertaa tai enempää sitten ollut. Ainakin Virlanderin Rami, jonka mä tunsin, niin on ollut tässä mukana, mutta varmaan isompi porukka taustalla ja syksyinen tapahtuma, mutta ehkä se ajankohtana ei sitten sen kenkään takia niin paljon sitä porukkaa vetänyt. Että joku toinen ajankohta keväämällä voisi olla sitten parempi. En tiedä, olisiko sitten maastoja, SM-maastoja ennen tai jotain vastaavaa, mutta hyvä yritys maastojuoksu tapahtumaksi. Vähän niin kuin aikoinaan ollut tuolla Kuortaneiden maastofinaali 90-luvulla ainakin oli ja 2000-luvun alussa vielä, niin tämä sitten Pajulahti urheiluopiston oma vähän vastaavanlainen. Kuortan, että ei ole taidettu enää järjestääkään. En tiedä, onko siitä ollut puhetta, että sitä viritellään, mutta ainakin aikuisten osalta toi Pohjoismaiden mestaruusmaastokatsastus on ollut siinä niin tämmöisen tapahtuman yhteydessä. Ja ehkä se olisi siihen hyvä sen ympärille sitten järjestääkin tämmöinen maastojuoksutapahtuma. Mutta tosiaan tämmöisiä ajatuksia ja muistoja tästä tapahtumasta. Teen taas pienen videon tähän loppuun. Ja musiikin kerää. Eipä muuta. Moro!